Moi! Tänään mä kerron äskettäisestä pyöräreissusta, joka alkoi syyskuun lopussa ja kesti 11 päivää. Tämä on ehdottomasti yksi mun parhaista reissuistani, johon mahtui paljon hienoja hetkiä. Saavuin Kilpisjärvelle 26. syyskuuta iltapäivällä ja seuraavana päivänä lähdin kohti Otarakslan tunturia. Keli oli täydellinen ja säätiedotus lupasi seuraavalle päivälle samaa. Nautin maisemista matkan varrella ja mietin, että tämä olisi hieno mahdollisuus kokeilla nousta Otarakslan huipulle. Löysin hyvän leiripaikan Otarakslan juurelta ja sitten aamulla lähdin kohti huippua. Ensin polku kulkee metsän läpi ja paikoin on aika jyrkkä. Metsän yläpuolella oli jo hieman lunta. Nostuani noin 700 metrin korkeuteen jouduin laittamaan jalkaani sääristymet, sillä lunta oli jo niin paljon. Rinne muuttui jyrkemmäksi ja siellä oli runsaasti suuria kiviä. Ehkä mä menen vähän väärään suuntaan, koska tässä vaiheessa en nähnyt polkua ollenkaan lumen takia. Oli vaikea tietää, millä mä voisin astua turvallisesti, kun kiviä oli lumen peitossa. Muutama kerta putosin kivien väliin polven yläpuoleen saakka. Jokainen askel oli tarkastettava ja siihen meni aikaa. Pari kertaa harkitsin leiriin paluuta, mutta sitten päätin, että yritän vielä vähän. Vihdoin mä pääsin tämän kohdan läpi, joskus käsieni avulla. Sitten pitkä kävely loivampaa lumista rinnettä pitkin ja yhtäkkiä mä pääsin huipulle. Olen Otarakslan huipulla ja se on uskomaton. Nousu oli paikoin tosi raskasta runsaiden lumien vuoksi, mutta se oli sen arvoista. Olin jo nähnyt sen kuvia ennenkin ja tiesin sen olevan kaunis, mutta tietysti kun näkee omin silmin, tästä tulee suurempia vaikutuksia. Näkymät oli mielettömät. Ehkä se oli kaunein asia, jonka olen nähnyt vuorilla. Erityisesti loistava oli viereinen terävä Otertindinen huippu, joka oli tosi lähellä. Otarakslan ja Otertindinen välissä on erittäin jyrkkä seinämä ja ne kaikki yhdessä näyttävät ihan uskomattomalta. Sitten oli pitkä laskeutuminen, johon taas hieman boulderointia kuului. Lopuksi laskeuduin metsässä jyrkkää polkua pitkin täydessä pimeydessä. Onneksi otan aina mukaan otsalampun semmoisiin seikkailuihin. Mä lähdin leiristä aamulla 9 ja palasin takaisin illalla 9. Eli siis koko matka kesti noin 12 tuntia. Oli aika fyysisesti raskasta, mutta se oli sen arvoista ja tästä tuli ikimuistoinen kokemus. Seuraavana päivänä lähdin kohti satamaa, josta aioin kulkea lautalla Oldardaleniin. Matkan varrella pysähtyin yöksi miellyttävään paikkaan. Saavuttuani Oldardaleniin pysyin pienessä hotellissa 2 yötä, koska alkoi myräkkä ja olisi tosi voimakas vastatuuli, jos jatkaisin matkaa. Sitten mä lähdin kohti Koginen saarta, joka oli noin 60 kilometrin päässä. Ei ole pitkä matka, mutta mulle haasteena oli saarelle johtava noin 2 kilometrin pituinen tunneli.
Tunnelin sisällä ensin ajaa nopeasti alamäessä, mutta sitten pitää työntää pyörää ylämäessä noin kilometrin, eli noin 20 minuuttia. Kaltevuus oli 10 astetta ja tunnelin sisällä oli aika tunkkaista ja meluisa. Ei siis ollut mukava kokemus, no mutta pärjäsin. Kokenesaari itse on tosi kaunis ja mielenkiintoinen, mutta valitettavasti keli huonontui ja sen takia vietin siellä vain yhden yön. Seuraavana päivänä lähdin sateessa takaisinpäin ja sitten tuli haastava ilta, kun en voinut pitkään löytää sopivaa leiripaikkaa. Mä aloin etsiä jo 5 illalla, mutta löysin vasta 11 täydessä pimeydessä. Luulin jo, että pitää pyöräillä koko yön. Tämän jälkeen pääsin samaan hotelliin vielä yöksi, koska halusin vähän kuivattaa kaikki varusteet. Sitten lähdin kohti Skibotnia rantaa pitkin tiellä Jakuus. Ja tämä matkan osuus oli tosi vaikuttava, kun ympärillä oli niin mahtavat ja jyrkät kalliot. Kolme kertaa pyöräilin kiertotiellä tunnelin ohi ja tuolloin olin ainoa henkilö tiellä. Se oli mahtava kokemus. Iltapäivällä pystytin telttani tien viereen ja sitten seuraavana aamuna nousin lähellä olevalle rinteelle noin 700 metrin korkeuteen. Oli taas aurinkoinen päivä ja upeat maisemat. Mulla ei ollut valitettavasti aikaa nousta vielä korkeammalle, sillä halusin jatkaa matkaa. Laskeuduttuani rinteeltä heti lähdin kohti Kilpisjärveä, vaikka oli vain pari tuntia ennen pimeää. Mutta halusin pyöräillä ainakin osan matkaa, sillä sääennuste oli huono. Luvattiin vielä yksi aurinkoinen päivä, mutta sitten alkaisi rankka lumisade ja oli erittäin tärkeää päästä Kilpisjärvelle ennen lumen tuloa, kun mulla oli kesärenkaat pyörässäni. Saavuin Kilpisjärvelle 7. lokakuuta. Yövyin teltassani yli 10 asteen pakkasessa ja katsoin hienot revontulet.